Arvatkaa mitä? Rakenteita! Okei, eli siis tuolla on rakenteita. Siinä on meri, siinä on rakenteita, siinä on toinen meri. Ja sit siinä on tyhjyyttä. Joo. Rakenteet on tosi pitkiä, what? Hei kato, ranta. Siinä on se meri. Siis noi jatkuu ihan hemmetin pitkälle. Siis kato, no rakenteet, tossa on niinku vähän. Se jatkuu niinku tonne. Vähän somusta. Se on niinku, YouTuben kompressio on taas niinku sillään epätoimiva. Mut siis rakenteita. Meri. Siinä on kumpparit. Aika likasta tää meri on. Aika tosi likasta. Ja se on niin likasta, jos me mennään tonne päin. Sellaisia ne meret vähän on. Iso kivi! Hei kato! Rakenteita! Hiekkaa. Sitä voi kaivaa. Siinä on kaivettua hiekkaa. Sitä voi kaivaa lisää. Se on vielä lisää kaivettua hiekkaa. Ja sit jos me kaikki laitetaan se takas. Me ei voi laittaa nyt kunnolla takas. Koska meillä on rakenteita, joten meidän pitää ottaa sitä rakenteita. Ja laittaa siihen rakenteita. Ehkä. Mä en osaa. Isompi kivi. Vihreätä, onks toi levää? Mä en oo varma. Mä en osaa. Kaikki yrittää geolokeittaa nyt nämä mahtavat rakenteet. Tämä on pohjoismaisa, sen voin sanoa. What? Juoksuhiekkaa. Juoksuhiekkaa. Mene tonne mereen. Kato. Pohjoismaat. No oikeesti ihan hauskoja nää tällaiset vedet. Nyt nää alkaa mennä tällaiseen. Hei, mennään taaksepäin. Täällä on paremmin hiekkaa ja kivempaa. Ja paljon muut. Holy shit. Se on keppi. Nevermind, se ei ollut keppi. Mä en koska siihen. Se ei ole keppi. Keppi. Kaikki jotka on tää on niin älytöntä. Tää vaan niinku. What? Tää ihmettä. Kaikki jotka katsoo tätä videota, nyt geologeittaa, että missä tämä on. Ja sitten kaikki tulee katsomaan rakenteita. Rakenteita! Ja siis niinku, tää on pitkä tää ranta. Siis tuolla on toi rakenteet. Ja sit niinku silleen tää menee tonne asti. Ja sit tossa on meri. Kivoja saaria tuolla. Täällä ei noin näitä saaria. Täällä on vaan niinku vuoria. Joo. Anyway, joo, siellä on rakenteita. Anyway. Rakenteita. No siinä on laiturikin. Anyway. Rakenteita. Holy shit. Siis niinku. Näitä on tullut etittyä. Mä ajattelin näitä Suomesta, mä ajattelin näitä Suomesta ja mä ajattelin näitä Suomesta. Ihmekö, että löytyi jostain muualta, kun piti muualta etsiä. Rakenteita. Joo. Täällä on laituri. Mä en tiedä, onko se jotain tekemistä näiden kanssa. Wait. Olisiko nää niinku rakenteita laivoille? Vois. Anyway. Rakenteita. Ja vähän lisää rakenteita. Saatte ottaa toista 2 vuotta seuraavaan rakenteisiin. Toivottavasti ei. 53.